Oulun yliopistossa tehdään tosi paljon kaikenlaista erilaista tutkimusta. Ja täältä Oulun yliopistosta löytyy myös paljon erilaisia tutkimusryhmiä, tutkimusyksiköitä ja jopa sellaisiakin kuin huippuyksiköitä. Ja mua alkoi kiinnostamaan, että mitä kaikkea täällä Oulun yliopistolla tutkitaan ja minkälaisia ryhmiä ja yksiköitä täältä löytyy. Ja mä nyt tulinkin tänne Aapistielle ja mä aion kysyä sellaisilta henkilöiltä kuin Johanna Myllyharju ja Aki Manninen, että minkälaista tutkimusta täällä tehdään täällä Biocentterillä. Jotenkin se liittyy solubiologiaan, mutta annetaan niitä ehkä kertoa tarkemmin, koska mä en tajua ainakaan yhtään mitään. Mun tutkimusryhmä toimii osana Suomen Akatemian rahoittamaa tutkimuksen huippuyksikköä, minkä muodostaa 6 ryhmänjohtajan tutkimusryhmät. Ja tämän huippuyksikön nimi on solujen ja soluväliaineen vuorovaikutuksen huippuyksikkö. Pyritään lähestymään soluväliaineen muodostuksen ja toiminnan ymmärrystä eri kanteilta. Tosiaan se, että me ollaan yksittäisiä tutkimusryhmiä, mutta tässä huippuyksikössä me tavallaan yhdistetään meidän voimat eri kanteilta, jotta me pystyttäisiin ihan oikeasti selvittämään sellaisia asioita, mihin yksittäisen ryhmän kapasiteetti ja osaaminen ei riitä. Tämä on pelkästään oululaisten tutkimusryhmien muodostama huippuyksikkö, eli me kaikki ollaan fyysisesti täällä. Ja jos ajattelee Suomen Akatemian rahoitusta huippuyksiköille, niin sehän jakautuu eri tieteenaloille. Ja yksi ala on terveyden tutkimuksen ala. Ja me ollaan tällä hetkellä ainoa Oulun yliopiston tutkimusryhmittymä, joka on terveyden alalla Suomen Akatemian huippuyksikkö. Mä voisin sanoa, että Oulun yliopisto on hyvä paikka tehdä tutkimusta. Mä oon itse tullut tänne Etelä-Suomesta 1994, kuvittelin tulevani 3 vuodeksi ja täällä olen edelleen. Ja tutkimus on tietenkin, se on erittäin mielenkiintoista, että jos on semmoinen vähän tutkimusmatkailijan luonne tai salapoliisiluonne, niin tutkijan tehtävä on, siinä on aina uusia haasteita ja tuntemattomia asioita, minkä kanssa saa taklata joka päivä. No me ollaan tämmöinen epiteelisolubiologian ryhmä ja me tutkitaan epiteelisoluko, joka on se solukko, mikä on ulkomaailma ja meidän elimistön välillä. Suuri osa syövistä lähtee epiteelisoluista ja näkyvä tekijä siinä syövässä on se, että nämä nimenomaan epiteelisyövissä ne menettää sen tavallaan tämän niin sanotusti polarisuutensa, eli ne menettää sen kyvyn tehdä nämä 2 eri pintaa. Potilaista eristetään soluja ja yritetään niitä saada kasvamaan. Tavallaan sekä normaaleja soluja että syöpäsoluja ja sitten niitä vertaamalla yritetään löytää sieltä niitä tärkeitä solun koneistoja, jotka tähän vaaditaan näihin polarisaatioprosesseihin. Tutkimus kehittyy koko ajan, että siihenhän tässä niin kuin pyritään ja yritetään löytää niitä uusia reittejä ja uusia tapoja, miten niin kuin tähän syövän kasvamiseen ja leviämiseen voidaan niin kuin tarttua. Niin, seuraavaksi mun pitäisi löytää Kunnari Sari tältä humanistisesta tiedekunnasta logopedian käytävältä. Ja hän tekee jotain lapsen kieleen liittyvää tutkimusta, mutta annetaan Sarin selittää tarkemmin. Eli me tutkitaan niin kuin pääasiassa sitä, että minkälaisia ongelmia lapsella on puheen ja kielen kehityksessä ja mistä erilaisista syistä ne ongelmat voi johtua. Eli me tehdään ihan perustutkimusta siitä, miten se kieli tyypillisesti kehittyy lapsilla ja sitten toisaalta, että minkälaisia erilaisia häiriöitä siinä kielen kehityksessä sitten voi esiintyä. Meillä käytetään aika paljon erilaisia kielellisiä testejä. Sitten me käytetään paljon myöskin semmoista spontaania puheaineistoa, eli me käydään videoimassa lapsia, erilaisia lapsiryhmiä ja erilaisia lapsia, joilla on häiriöitä siinä, ja me tehdään tavallaan niin kuin sitten sieltä videolta niitä analyysejä. Meillä tehdään tosissaan niin kuin tämmöistä hyvin monitieteistä ja poikkitieteistä tutkimusta, että meillä on aina näissä meidän tutkimushankkeissa mukana erilaisia lääketieteen edustajia, lääkäreitä on paljon mukana, psykologeja, meillä saattaa olla foneetikkoja mukana, meillä saattaa olla kasvatustieteilijöitä mukana tai hyvin monia eri aloja, joissakin meillä on mukana myöskin tekniikan edustajia. Seuraavaksi mä aion etsiä sellaiset herrat kuin Ilpo Virtanen ja Ville Maliniemi, täältä jostain fysiikan käytäviltä tai jostain täältä. Ja ainut mitä mä tiedän on, että ne tekee jotain aurinkoon liittyvää. Ja mulla ei ole aurinkolaiset mukana, mutta toivottavasti nyt pärjää. Eli me ollaan Space Climate, eli avaruusilmastotutkimus. Lähiavaruuden ilmiöitä ja miten ne sitten vaikuttavat
niin kuin ilmakehää ja tämmöistä. Suuri kysymys on se, että miten auringon aktiivisuus muuttuu ja miten se vaikuttaa sitten tähän auringon ympäröimään avaruuteen, eli heliosfääriin ja sitten myös maan ilmakehään ja ehkä meidän elämään ja vaikka ilmastonkin. Meillä on täällä aika monenlaisia tutkijoita, että Ville on tosiaan enemmän näitä ilmastoihmisiä ja minä taas olen esimerkiksi ihan puhdas aurinkotutkija, että keskityn ihan vain siihen, mitä aurinko tekee ja mitä siellä tapahtuu. Että tällä hetkellähän tämä meidän yksikön tärkein missio on niin kuin parantaa tätä auringon pitkäaikaisen aktiivisuuden tuntemusta. Eli niin kuin kaivautua tuonne historiaan esimerkiksi näillä vanhoilla aineistoilla ja pyrkiä sieltä niin kuin tarkemmin näkemään, miten auringon aktiivisuus on vaihdellut. Ja nimenomaan tätä selvittämään on perustettu ja akatemia sitten rahoittanut tämmöinen Resolve-huippuyksikön, johon kuuluu 3 tiimiä Oulusta ja 1 Ilmatieteen laitokselta ja 1 Aalto-yliopistosta. Ja kaikki ne keskittyy ehkä samojen teemojen ympärillä, mutta katsoo niitä vähän eri suunnasta, että tällä tavalla yhteistyöllä sitten saadaan ihan uuttakin tietoa auringon toiminnasta ja sen vaikutuksesta. Nyt mä oon tullut tänne Linnanmaan kampuksen tietotaloon ja mä aion seuraavaksi haastatella sellaista henkilöä kuin Pietikäisen Matti, jonka pitäisi olla melkoinen ekspertti aiheesta kasvojen tunnistus. Tämä on koneennäön ja signaalinkäsittelyn tutkimuskeskus. Ja itse edustan koneennäköä ja siellä vielä tarkemmin oma tutkimusalueeni on kasvojen tunnistus ja tekstuurianalyysi. Ja kehitetään uusia algoritmia tai koneennäkömenetelmiä tiettyjen ongelmien ratkaisuun ja sitten ohjelmoidaan ne tietokoneelle. Ja meillä on itse tällä kehitetty tämmöinen uusi menetelmä, joka perustuu niin sanottuun local binary pattern-menetelmään ja se on ollut pohjana hyvin monelle meidän tutkimukselle ja sitä myöskin maailmalla käytetään hyvin paljon. Esimerkiksi pystytään arvioimaan ihmisen sukupuoli tai ikä kasvotiedon perusteella. Eli kasvot paljastavat hyvin paljon ihmisestä. Aivan viimeisimpiin tuloksiin kuuluu myöskin sykkeen mittaaminen kasvoista. Ja semmoinen asia, missä on viime vuosina oltu maailmalla hyvin paljon pinnalla, on niin sanottu mikroilmeiden tunnistaminen. On erittäin nopeita tiedostamattomia kasvojen ilmeitä, jotka tapahtuu, kun ihminen pyrkii salaamaan jotakin tunteitaan ja silloin tapahtuu tämmöisiä sekunnin murto-osassa olevia muutoksia jossakin osissa kasvoja. Me niin kuin ensimmäisenä esittiin menetelmä, joka pystyy tunnistamaan tällaisia spontaaneja mikroilmeitä. Tämä on osa niin sanottua affektiivista tietojen käsittelyä, eli tuommoista tunteet huomioon ottamaa tietojen käsittelyä, että koneen pitäisi tulevaisuudessa pystyä ottamaan huomioon myös ihmisen tunnetilaa ja vastaamaan sen mukaisesti. Tiedän se, että monissa älypuhelimissa on meillä kehitettyä metodiikkaa. Meidän metodiikka oli yksi tämmöinen menestysmerkkipaalu tässä tutkimuksessa, joka on sitten johtanut uuteen tutkimukseen ja parannettuihin lähestymistapoihin. Ja niin kuin meilläkin on sitä käytetty perustana monen myöhempään tutkimukseen. Vitsi mikä päivä on ollut. Mä oon oppinut tosi paljon kaikkea uutta Oulun yliopistossa tehtävästä tutkimuksesta. Mä oon oppinut, että biosentterillä yritetään parantaa syöpää. Mä oon oppinut, että koneen näkö on tulevaisuuden ala. Menkää opiskelemaan sitä ihmiset. Mä oon oppinut, että lapsen kielen tutkimukseen tehdään täällä Oulun yliopistossa tutkimusmenetelmiä, jotka soveltuu suomenkieliseen lapsen kielen tutkimukseen. Ja mä oon oppinut, että auringon historiaa tutkimalla yritetään tutkia sitä, että mitä se tekee tulevaisuudessa. Ja mä oon oppinut sen, että Oulun yliopistossa tehdään ihan oikeasti tosi merkittävää, kansainvälisestikin relevanttia tutkimusta. Aika siistiä.